On se lentokone. Otapa tosta paitan, missä on eteenkään kuvia. Ai ai ai. Ai ai ai. Nyt tekis lämmin Edi kutoa. Lämmin Edi. Hyi. Haluanko tuo? Hyi, vetää 100 sen taskusta. Ai ai. Tarjoatko sä mullekin? Mulla on kolme. Ei mulla oo ku. Saat multa euro, jos annat mulle lisää rahaa. Sulle lisää. Ei mulla irtoas tätä euroa. Täällä on yksi ja... Tätä tavallista Ediä. 1,90, niin ostako mullekin? Älä hajota. Onhan tuolla lemon laitteja. No. No niin, mä annan sulle täältä vaan euron, niin sä voit ostaa molemmille. Vai haluatko sä vähemmänkö euron? No nyt se euro. Enkä kuulu niin. Ja autopaleet. Oota, kun mulla on nää käsineet, tai se vähän vaikea. No niin. Tää lompukkia kopeeloi. Oota, oota. Otat tämän. Tämän. Ostat sen tietenkin. Ei oo enää paskaa jäädä. Siitä on. Joku tuolla. Ei ottaa pois. Pääsee tukortti. Ei. Onkohan täällä vieläkin 35 astetta? Täällä on sen rasteita tämä jää. Kun mä siitä enempää muista. Welcome. Welcome. Miksi sä nyt tää mulle? Ota! Ota tää mulle. Ei vaan miksi sä annoit sen mulle, kun mun pitää avata vielä ovet ja mennä sisälle ja... Pitää mun kyllä. Sä jäät siihen.